Joten moikka, mitä menee, tervetuloa takaisin pelaamaan Resident Evil Village, joten viime jaksossa me mentiin tänne saatanan ällöttävän kalaäijän paikkaan. Ja nyt tänään me jatketaan tästä näin. Mutta siis, oh god. No hei, tossa mä saan ton. Mä tarttiin tota jossain. Seriously? Kai. Miks sä men? Eikö mä vieläkin tarviin ton? Ja mä en oo vieläkään löytänyt sitä. Mitäköhän varten? Joten mä tarviin noita... Mä tarviin noita kahdessa paikassa. Ainakin tähän mennessä, mitä mä oon löytänyt. Mutta joo. Niin, jatketaan. Onks täällä alhaalla mitään? Onks mun mitään syytä minne? Miks mun pitäis mennä tänne alas? Ei varmaan. Vai onko? Vai jatkaks mä vaan täältä? Mä varmaan vaan jatkan täältä. Niin, mutta mehän ollaan menossa sinne. Mä en muista sitä nimeä enää. Mä en oo kovin hyvä nimienkö. Handgun ammo, kyllä kiitos. Pick up. Kyllä tohon noin me saadaan. Tohon noin me saadaan tommonen. Oh, god. Not looking to fish food. Damn it. Mene. Mene. Vitun ällöttävä paska. Häh? Onks täs muka toinen? Kaadu jo! Kaadu jo! Mikä kestää? Mä... Oh my fucking god. Jos sä et nyt kaadu... Mikä sulla on? Okei. Okay. Eiku aa... Siinä se oli. Noni, jatketaan. Mä en haluis niinku missaa mitään itemeitä, koska mulla on erittäin vähäsenä ne. Joten, pääseks täältä minnekään? Ei. Meneekö se täältä näin? Milloin, okay, what? Milloin mä voin tappaa vihdoinkin ton? Ei. Pitäisikö mun mennä tonne? Aa, se on tässä näin. Voi nyt hemmetti. Damn. Mä en olisi ihan varma tosta noin. No joo, mut nyt mä pääsen tänne. Vedä, yes. Okei, okay. Oh fucking hell, kattokaa nyt tota noin. No, niin. Oo, mä haluisin kyllä päästä tonne, kun tuolla näyttää olevan kamaa. No joo, mä pääsen varmaan tuolta noin takas. Okei, mennään. Vedetään, okei. Okay. Näyttääks... Tää näyttää vähän boss battleilta. Magnum ammo? Ah. Mä en tiedä, mitä mun on tarkoitus tehdä tossa noin. Mutta toisaalta tarviinko mä sitä ihan välttämättä? En ehkä. Oh oh. Ah, no niin, mene. Kiitos. Oh god fucking damn it. No niin, vedä toi ylös. Vedä se ylös ehkä. Minä mulle tar- Oh my fucking god.
Pitääks toikin ton ylös? Näköjään vetää. Pitää vetää toi ylös. Yes. Ja sit juostaan. Ei. Ai, mut toikaan ei mene ylös. Pitääks mun vetää toi? Toi ei vieläkään nouse. Mitä mun on tarkoitus? Nouseeks se tästä? Ei, se on vedetty. Oh, se paine tässä on aika kiva. Toi ei vieläkään nouse. Nouse, ai nouseeks toi tossa noin. Jep, se nousee siitä niin. Mene, oh my fucking god. God damn it. Ah. No toi on kiva. Okei. Eli mun pitää mennä tänne. Mun pitää pistää kaikki nää siis periaatteessa päälle. Noni, toi päälle. Sitten toi päälle. Jep. Toi. Ja toi. Ja otetaan tää tässä nopee. Okei, ei. Vedetään kaikki uudestaan. No niin, vedetään kaikki. Nyt juostaan. Oh, toi oli lähellä. Oh god, painu ihan oikeesti helvettiin. Oh god damn it. Oh, okei. Okay. Tää on... Mistä mä aloitin? Ah, tästä näin. Okei, okay, hyvä. Juokse, mä meen takas. Mä meen ta- noni. Ja nyt mä meen. Et sä kyllä oo. Sori vaan, mutta ei. Shotk haulikko. Hyvä, mulla ei oo tossa paljon. Juokset takas. Okei. Okay. Mitä? Äidin poika. No niin, mennään. Toivottavasti mä kuvaan. Ei helvetti. Jos mä en nyt kuvaa, niin sit alkaa ärsyttää. Oh, mennään. No niin, mennään. Yes, no se pysyy siinä. Yes, ja nyt me päästään täältä näin takas tänne. Ja me saadaan tää alas. Okei, nyt me päästään tonne. Oh, fucking hell. Mennään vaan. Shotgun ammo, tosta ei näköjään pääse. Onks mulla räjäytteitä? On mulla. Okei. Okay. Ois kiva, jos mä saisin niinku osan mun kamoista takas. Mut hei, se ei oo ihan välttämätöntä. Se ei oo ihan välttämättä tarpeellista. Okei, mennään vaan. Eli tästä näin ylös. Jos mä en nyt kuvaa, niin mua vituttaa niin paljon. Okei, salmon. Vedä alas, tällä kertaa ei tuu mikään Lady Dimitrescu katkaise mun kättä pois. Caught myself a big one. Siinä on pikkunen. Need to get out of here. Mennään. Hyvä. Oh wow. Tää on aika intenssi. Ammu. Ei. God damn it. Okei, tästä näin ylös. Aa, tosta noin. Noin alas. Okei. Okay.
Mikä tossa menee? Aa, joo, se tuulimylly. Ulos! Moi! Moi, älä nyt! Crank! Okei, no niin, nyt mä sain ton. Hyvä. You can't climb up like this. Aa, tästä näin, no niin, crank. Missä se on? Tämä? Pistetään se. Se varmaan tiputtaa jotakin alas. Ehkä. Tai sit se ihan vaan... No se pistää siihen sen. Oh, toi on. Kyllä tota mä en oo kyllä odottanut, toi on nice. Mä en tiedä, onks tää se boss battle tän äijän kaa. Koska mä en oo kyllä tehnyt vielä paljon tappamista. Senkin ruma paska! Toi oli aika... intensiivistä. Okei. Okei, jep. Open the slush gate. No niin, mitä tää nyt teki? Pääseks mä nyt mitenkään... Oh god. Tekiks tääs mitään? Ei. Okei, no mä halusin kyllä seivaan nopeasti. Se on... Mitä toi auttoi just? Mitä mä just tein, joka auttaisi ihan vaan tätä gameplaytä? Voinko mä seivaa täällä? Please voin. Noni. Good. No, I was just thinking of the joo. Fish. Joo. Carry on. We've gathered all the ingredients. Now. Now. Let's get cooking. Finished. I'd love for you to enjoy as well. Ai syksäki sitä. To think such a dish could be had in this winterbound frontier. Okei, mä tarvin aika paljon kalaa. Securing goods is more important than anything. Mulla on pelkästään tota. Myydään yksi tämmönen. Bits and bobs. Please sano, että mä en voi ostaa lisää. Okei. Niin, mitä? Onks mulla nytten tehoa? Power. On. Oh god. No hei, mulla on tossa toi. Mä voin tosta ihan vaan kattoo. Toi ei kyllä näytä mitään. Niin se musta, se okei, se. Eikö tossa on toi musta. Eli jos kattoo sitä mustaa, niin sitten tämä on valkoinen. Toi on vieläkin oranssi. Okei, eli jos toi on... Niin, tämä on... oranssi. Toi on vieläkin valkoinen, toi on vieläkin sininen. Toi on vieläkin tolleen. Joo, sit nämä... Nämä on molemmat sinisiä. Ja sitten onks tää oranssi? On, noni. Examine. Oh, tapaks mä nyt ton äijän? Got it. Please sano, toi äijä nyt kuolee. Find the way out. Okay. Wow, no toi... Miksi sä ääntelit täällä? Miksi sä ääntelit? Onko ne hei, mut se ei... Mut... Oh! My fucking god.
Mihin se äijä meni? Tää oli kaikki veden alla, joo. 1000 lei, hei. Siin on aika hyvä. Examine. October 1st, a sunny day. Mother Miranda brought me 5 people from the village. Mun mielestä on ihan vaan 5 people. Just like I asked. I made them sleep with some liquid and then put kadur in their tummies. I am looking forward to the kadur to grow in their tummies. October 2nd, a cloudy day. 4 of the people from the village are dead this morning. One is almost a lichen. I sent it to my lab on the mountain. I failed again. Mother wants strong vessels, but I cannot get any. I will need more people from the village. Toi on mielenkiintoista. Oh, kyllä, kiitos. Equip part. Please. Toi on kiva. Niin nyt siinä on, nyt siinä on 15. Toi on kiva. Mut mulla on vieläkin aika pahasti nää mun kamat hukassa. Chem fluid, rusted scrap, explosive rounds. Ai niin joo, onks mulla muuten nytten tähän näin? Mulla on. Niin noi on... Mitäs mä vaihan tän? Okei, no mulla on tossa noi... Ammo, magnum ammo. 50 caliber magnum cartridges. Packed with powder... Mut mitä varten, mitä asetta varten toi on? Koska mun mielestä mulla ei oo magnumi. Joo, no mulla... Fuck sake. Vittu. Outo paska. I guess I gotta do this. Hei, craftataan nopea tässä välissä. Mä en voi craftaa miinoja, ne on hyviä. Flashbangeja en välttämättä nyt tarvii. No niin, otetaan isot aseet käyttöön. Otetaan isot aseet käyttöön. Oh god! Toi muuten sattuu. Jos toi osu. Joo. Mä en tiedä, miten toi osu noin kauas. Oh god, me suojan alle! No siinä on mun boss battle, mitä mä oon tässä näin halunnut. Saankohan mä heitettyä tonne ylös? Okei, no avataan toi tosta. Toi ei kyllä tee mitään, toi ei tee mitään. Mun pitää löytää. Ouu, jos mä saan sen tänne näin. Ai niin, miinoja. Hei, mitä tapahtui? Mitä tapahtui? Mun näyttöys meni mustaks. Mä vannon, jos mä kuolen. Vitun F-Security! My god. Onneksi tää peli... pausettaa. Toi on ärsyttävin asia. Noni. Moi. Oh fuck. Mene. Kuole paska, kuole. Hei, siinä sä oot... Oh, mä nää sut! Okei. Okay. Ai mun pitää ampua sen sisälle.
Kun se suu on auki, niin mä ammun sen sisälle. Joo, sillä mä saan hoidettua sen. I'm not stupid. Kyllä sä vähän oot. Sori vaan. God fucking damn it. Okay, käännypä vähän ympäri. God. Joo, no et tarpeeksi kovaa, koska mä tapan sut aika helpolla tällä hetkellä. No oikeastaan en. Ja vähän lisää miinoja. Toivotaan, että se tulee tästä suunnasta. Jep, niinhän se tulee. Pistään uusi alas. Okei, mä vaan pistän kaikki nyt tähän maahan. Noni. Älä mene sinne ylös. Miksi sun pitää olla näin vammainen? Can't get caught on that. Suojaan. Mä en pääse minnekään suojaan. Toi on vammainen toi hyökkäys. Oh god. Mulla on kaikki loppus, okay, mä saan lisää tämmösiä. Se on kaikki, mitä mä saan tehtyä. Oh my fucking god, mä oon niin kuollut. Noni, miksi mun pitää nyt reloada? Noni, kyllä mä tiedän. Kyllä mä näen sut. Oh, nyt sä taas menit kiinni. Ai noi saa pistoolillakin. Oh my fucking god. Noni, tuu tänne. Hyvä. Mee siitä. Nice. Damn me. Death as he was in life. Disgusting. No joo. Niin, mitäs mun pitää find a way out? Toi oli oikeastaan aika hyvä boss battle, mä sanoisin. Mä en tiiä. Mun mielestä ehkä... Lady Dimitrescu. Ehkä se oli vieläkin parempi boss battle. Mutta se on mikä toi... Mitäs mä ammun tommosta? Mitään ei tapahdu. Okei. Toi oli... The exit's up ahead. Hyvä. Wow. Toi oli aika kiva. Mutta hei, onko mulla vieläkin... Please sano, että mulla on vieläkin se... Arms flask. Yes. Joten mulla on vieläkin se. Toi on hyvä. Noniin, lisää ammoa. Eiks tohon mene vaan tää? A six-winged being. Mulla ei kyllä ole tota. Kokeillaan Ironin si... Nope, okei. Okay. A six-winged being. Okei, okay, no mä en pääse sinne nytte. Se on voi. Examine. Kadur. Is that a what? Ah, saaks mä sen nyt? I've... Ah, no nyt mä saan... Okei, okay, no nyt mä sain sen. You're better off than I thought. Who's that? Oh, come on. We just met a... Toi on Heisenberg. Nothing really matters. You're the last asshole in my way, aren't you? Yup. You've got fight. I'll give you that, Ethan. But what's the plan when you have all four flasks? What are you trying to get? Don't ask a hyvä kysymys. I could lend you a hand. Not trying to get on my good side? Oh, don't get cocky. I'd kill you if you weren't worth the trouble. Hmm. There's a stronghold not too far outside the village. Go there and get my flask.
Do that, and you pass. Okay. First, head back to the graveyard. Back to the graveyard. Self-centered prick. No niin. Mä en pääs... En pääse siitä. Niin no, on vaan yksi suunta mihin voidaan mennä. Six-winged unborn. Niin tää on tää, okei no niin. Elikkä nyt mä vaan menen tänne. Ja sit lähetään. No mut hei, nyt mulla on se kränkki, ja jos mä muistan oikein, niin tätä kränkkiä tässä näin, tätä tartti myös jossain muualla. Mä en oo ihan varma enää missä, mut sitä tarvittiin jossain. Siitä mä oon erittäin varma. Mutta näköjään Heisenberg haluaa olla... Tai no joo, ei mun... No joo, ei mun puolella, mutta sillä on. Meillä on vähän niinku semmonen... Meillä on vähän niinku semmonen ymmärrys tällä hetkellä menossa näin. Mä unohin, miten pitkä tää hissi matka on. Mutta joo, nytten mulla on... Ai niin, no niin, nyt saadaan taas vähän lisää rahaa. Voidaan ostaa taas vähän kamaa Dukilta. Sitten jatketaan. Save. Kyllä, kiitos. Niin, tässä näin. Enkö mä... No ei näköjään tossa. Mä tarttin jossakin, mä muistan. Se oli... Oliks se täällä? Hetkones. Crank? Ei. Se on joku pallo. Okei, no mä en näköjään saanut sitä. Se oli vissiin jossain... muualla. Laboratory. Okei, no siinä on toi. Pääsikö mä takaisin? Unlock. Mä menen nopeasti ostaa vähän kamaa ja mä tuun takas tuohon portille. Jätkö, no mikä toi on? This way, papa. No, mä en ehkä ihan vielä mene sinne, koska toi on uusi asia. Mä meen... Okei, mä nyt ihan vaan haluan mennä... sinne. Oh, Castle Dimitrescu siellä näin. Oh, se kyllä näyttää niin hienolta. Ah, the Duke. Ah. Ai, sä sait ton. My apologies. Miten sä sait ton? Gunsmithy. Please let me know if you'd like to strengthen your weapons. Mä en saanut kalaa. Ai niin, mä en saanut vittu. 40 tonnia! This is Lord Moroz? I suppose it's what they call the beauty of the grotesque. Oh. Kyllä. Täysille vaan. Ok. Täysille vaan. Huh? Yes. Niin paljon kamaa. Noni. Mulla on vielä 29 tonnia jäljellä. Mä ostan tän, se on... Se on sitä haulikkoa varten, tolleen. Joten mä pistin sen haulikon nytten tähän näin mun... nopeisiin slotteihin. Mä saan... Okei, mä haluun tohon kyllä, jos mä saan. Shall I choose something for you? Ei. Rate of fire, power... Nää on kaikki aivan liian kalliita. Reload speed, ammo capacity... If only you had the funds. Joo joo. He's come again. Nyt mua alkoi kiinnostaa. Rose is waiting for you. The show. Anteeks. The show must go on. Okei, toi on Heisenberg. Toi on Stronghold Graveyard Mill. Niin, tässä on tää. Examine six wings. Yep. Okei, no näköjään mennään täältä sinne. Good luck. Jos tää menee Heisenbergille, mä en ehkä välttämättä halun mennä sinne vielä. Eiku, tossa on linna.
Tossa on Mrs. Dimitrescu. Täällä oli, no niin, täällä oli tää. Laboratory. The crank? Aloitetaan tää. Niin, elikkä minnes tää johtaa? Nää todennäköisesti tulee ensi jaksoon, koska mä oon jo kuvannut hetken aikaa, mutta katsotaan vaan nopeasti mitä täällä näin on. Okei. Ei taas teitä. Ei taas teitä. Mä vihaan noita yli kaiken. God. Noniin. Mä vihaan teitä yli kaiken. Kun näköjään mulla on... Näköjään mun on vähän pakko kiinnostaa noin linnut. Hello! Oh, Mother Miranda gave me a mountain. Now I can do lots of Cadeau experiments. This is my secret laboratory. I did 3 Cadeau experiments today, but they all went pop and made a mess. I put the Cadeau, and then I tried putting wolf blood from a needle into the spine. The person wriggled a lot and then killed my assistant. I could not hold it down, so I put it in a cage. I have to feed it. No toi kuulostaa Heisenbergiltä. Okei, no tätä varten on varmaan tää... Tää on määkynyt ihan varmasti. Toi on erityisase. Mä pidän ton vähän. Okei, no tää vaikuttais olevan tie Heisenbergin tehtaalle. Minne mä en ehkä halu mennä vielä. Joo, eli se on Heisenbergin tehtäväs. Mä en halu vielä mennä tonne. Missä paitsi meidän piti hakea se flask muutenkin. Oh, kattokaa Castle Dimitrescut. Se on niin kaunis. Noni. Mä olen niin kusessa. Mulla ei oo mitään! Oi, tämä. Niin, sitä vähän minäkin. Kuoliko se noin helposti? Tää on ihan jumalattoman vahva ase. Oh, lei. Halo? Lei? Missä? Lei, siinä. Joten, mä jatkan ensi jaksossa siitä toiselta portilta. Elikkä missä ne, mä jatkan sieltä mihin ne kyltit menee. Mutta, mä jätän tän jakson tähän näin, joten mä sanon vaan kissun katsotte ja nähdään ensi jaksossa. Moikka!